7 kilometriä ja se häipyy tästä niin sanotusta stadion osuudelta pyörähtää tuolla Harjulan kentällä. Siellä on muutama aika makea hyppy, että jos joku haluaa käydä katsoa niitä, niin voi mennä myös sinne. Sieltä menee tietä pitkin tuolta, pääsee hyvin kävelemällä sinne. Ja Hiitola, aja kelkka tuohon valmiiksi. Ja Arttu siihen perään. Ja lähtöväli, niin kuin äsken sanoin, on 30 sekuntia ja 2 kierrosta. Lähteä saa heti, kun kilpailijat ovat valmiit. Vauhtia on junioreillakin aivan mukavasti. Elikkä sinne meni Saari, Ajokkinan Artikkatti, seuraavana Hiitola ja Polaris. Noin, jännäksi menee, 30 sekuntia lähtöaikaa, riittääkö? Ettei sieltä aita niskaa. Kaikki 3 kilpailijaa reissulla. Väliaikojakin täältä kuulemma on mahdollista saada. Elikkä Saaren aika, ensimmäinen kierros. Elikkä aika hyvää kyytiä mennään. No niin, ja sitten sieltä odotellaan Hiitolaa. Saarella oli siis väliaika 1.14. Sieltä tulee Hiitola ja väliaika. Eli 3 sekuntia on mennyt Polaris vähän kovempaa tuolla ekakiekolla kuin kissa. No niin, ja sieltä tulee Rausio ja Rausion väliaika oli 1.05, eli Arttu on pitänyt tähän mennessä kaikkein kovaa kiirettä tuolla radalla. Ja nyt rupeaa sieltä tulemaan jo kuskeja maaliin, eli Saari pitäisi pyörähtää sieltä aivan hetken perästä. Ja sieltä tullaan. Ja se oli siinä Saaren osuus tältä vuodelta. Ja kuten nähdään, niin siellähän mennään melkoista kyytiä. Ja Saaren aika 2.26.11. Seuraavana Hiitola. Ja Hiitolan loppuaikaa odotellaan. Aika 2.22.64. Eli tässä vaiheessa ykköspaikka. Ja sitten Rautio.
takia pitää sitä väliä vähän olla siinä. Kaiken kaikkia kilpailijoita eri sarjassa tällä hetkellä vähän yli 20. Siellä ajetaan taas lähtöjärjestyksen mukaan. Ja seuraava kierros ajetaan sitten käänteisessä järjestyksessä, eli toisella kierroksella lähtee sitten se viimeisenä lähtö, se lähtee ensimmäisenä. Lopputulos saadaan selville, kun lasketaan taksiaikaa yhteen. Siis ensimmäinen lähtijä legendoista Asko Rautsio ja toisena Jukka Iitola. On tullut lisää. Tuonne Harjulan kentälle on tehty niin sanottu pöytäyppyri. Eli se siihen tullaan johdossa on jotain pientä ämmystä etuna. Niin siellä on niin sanottu pöytäyppyri, jossa lennetään aika mukavasti, mutta sen jälkeen kun tullaan pikkasen kuvaan, niin yllätyksiä, niin kuin nyt tuolla ylällä tehdään. Tuolla tää, homma pelaa. Tätä rataa kannettiin keskiliikkona läpi. Monillakin yli kertaa, että saadaan se lähtöpäivä selville, että saadaan se turvallinen se väliin. Mitä se on myös neljänä, että saadaan selville ja yhtääkään radalle, eli saadaan tähän seinään tuohon hommaan. Mutta silloin kun tuolla siellä ymäärä, niin se on riittävän liian liian. Siellä ei ole paljon vakavasta, että niin silloin taustuu tuolla tarvitaan jotain muutakin kuin uusia asioita. Ja Taipalsaaren moottorikelkkailijat. Ja lähtöväli on se 30 sekuntia. Yksi kierros. Sen jälkeen koppi huilaamaan. B ja A ja välissä yhden kierroksen ja sen jälkeen lähdetään taas liikenteeseen käännetyssä järjestyksessä.
Eli Racing B:stä rupeaa valmistautumaan Janne Luukkonen, Mikko Julku ja Janne Muhonen. Ajakaa kelkat tänne kopin eteen, 3 kelkkaa peräkkäin. Lähdetään 3 kelkan ryhmissä. No niin, ja sitten on legendat matkalla. Eli Racing B:stä Janne Luukkonen, ensimmäinen, toinen Mikko Julku ja 3. Janne Muhonen. Tähän järjestykseen tänne kopin eteen. Ja 2 kilometriä tunnissa. Ja sieltä Askokin taittaa sitä lynksiä tänne kohti maalialuetta. Valitteli tuossa keskiviikon torstaimaissa, että on käsistä voima kadonnut jonnekin. En tiedä minne, mutta siinä väittää, että tässä lajissa tarvitaan käsivoimia, että jaksaa pitää tuon potkurin oikealla uralla. Ja noin, tiistaina saada kipsin pois jalasta, niin kyllähän siellä vaan painellaan. Silloin jo maanantaiksi varattu uusi aika ja siellä on varmaan kipsi jo sulamassa, että saadaan uudestaan paketoida se. Toivottavasti ei käy mitään. No niin, ja kuten sanoin, niin ajasta tippuu 2.36.7 Askolle ja edustaa Puumalan moottorikelkkailijoita. Mikko Julku ajokkina Lynx 500 ja Lappeenranta Racing Team. Ja Janne Muhonen Polaris ja Itä-Savon moottorikelkkailija. Seuraavaksi tähän valmistautumaan Kalle-Petteri Kuntonen, Joni Turkia ja Mikko Karppinen. Matkassa. Ja Karppisen Mikko tuossa valisti vähän, että on kuulemma ainut hiinavetonen, eli fööni. Kaikki muut on vesikoneita tänään. Ja Luukkosen nopeudeksi hymppaa alta 90. No niin, ja sitten ovat Luukkonen, Julku ja Muhonen matkalla. Ja sitten odotellaan missä ajassa miehet sieltä radalta tänne ilmestyvät.
No niin, arvoisa yleisö, saanen pyytää teitä poistumaan siitä Sikanin takaa, koska sieltä kun tullaan, jäätte alle, että pois siitä Sikanin kohdalta. Menkää, olkaa hyvä ja poistukaa siitä. Ja kuten aikaisemminkin, niin siis yksi kierros ja seuraava kierros sitten käännetyssä järjestyksessä. Elikkä siellä on tällä hetkellä legendojen pohjalla 2.36, että mitä sitten nämä uudet ajat kertovat. Kun ollaan astetta nopeammassa porukassa. No ei paljon petrannut 2.35,4 oli Ukkosen aika. Julku tuli sieltä Lynx 500-sella ja aika oli 2.27,2. Elikkä uusi pohja 2.27. 10 sekuntia tipahti keskiviikosta. On nimittäin melko nopea rata meillä tänään. Tutkan kanssa meillä on edelleenkin ongelmia tuolla ylällä, ei tahdo toimia. Olisi pitänyt saada virkavallalta apua ja saappi tonne ylös, niin se olisi kertonut kyllä mitä se aika on. Eli Kalle-Petteri Kontonen, Polaris 600 ja Puumalan moottorikelkkailija. Pojat aamulla lähtivät Puumalasta tänne työntämään. Kertoivat, että oli pikkasen viileitä tuossa välillä, mutta onneksi pääsivät perille ilman suurempia paleltumia. Ja seuraavana viivalla Joni Turkia skiidolla ja seuraajata edustaa Taipaansaaren moottorikelkkailijat. Ja viimeisenä tästä ryhmästä Mikko Karppinen. Jussi Nurmela voi pikkuhiljaa ajaa kilpailuvälinettään tänne viivalle päin. Ja siinä huomasimme heti Karppisella artikkat, joka on siis ilmajäähdyttäinen, niin tuohon vesikoneisiin verrattuna tuo ylämäki oli pikkasen semmoista kuminahon vetämistä, mutta hyvin hän tuo pääsi ylös, ei voinut työntämään mennä. Siinä oli kyllä päivän komein hyppy. Kieltämättä. Aja tänne vaan. No niin!
Turkia 2.25.8. Taas viivalle. Pikkasen myöhästyi ja tuo esittely pois, mutta nyt vedetään sitten pimeänä, katsotaan mihin aikaan. Sitten Racing A. Ensimmäinen Sami Lindholm, toinen Mika Kontunen, kolmas Jukka Pylsy. Sanotaan, niin ääntä mahtuu. Ääni loppua kokonaan. No niin, on se kumma peli. No niin, tällä hetkellä pohja-aika on siis Kalle-Petteri Kuntosella Polaris 600-sella. Eikä varmaan kukaan arvaa, että mitä Mika ja Jukka tekee työkseen, kun katsoo noita kahta Polarista tuossa peräkkäin. Mutta on ne hommannut jo eri väriset, et erottaa, että kumpi on kumman. Eli yksi tämän kilpailun sponsoreista IM Moottorihuollon herrat siinä peräkkäin, Mika ja Jukka. Sitten on Sami Lindholm Artikkatilla matkassa ja tavoitteena se 2.24. Ja ne ketkä täällä ovat aikaisempina vuosinakin olleet kisoja katsomassa tai kilpailijoina, niin tietävät, että kolmantena lähtevä Jukka on nämä kinkerit jo pari kertaa voittanut. Ja jos en aivan väärin muista, niin on puolustava vielä. Elikkä katsotaan mihin tänä vuonna miehellä kynnet pitää. Noin! Siinä voi käydä tuolla tavalla. Kun äsken sanoin, että menkääpä pikkasen eteenpäin, niin en puhunut paljon potaskaa siinä, että sieltä voi joku tulla vallin yli. Noin, ja matka jatkuu. Katsotaan, meneekö tämä puolelle samoja raiteita. Aika lähellä, mutta sinne taittu. Eli Mika heitti tuossa pienet voltit ja Jukka pääsi jo melkein siihen niin sanotulle tappituntumalle. Niin katsotaan kuinka se... Ja kyllähän sieltä punainen kyppärä eeltä tulee, mutta lähellä on. 2.34.3 oli Lindholmin aika. Näinköhän Jukka ottaa kiinni, vielä on pikkaset tuossa matkaa jäljellä. Kuten kaikki tiedämme, niin ilman vastus on tässä ratkaiseva tekijä ja siellä downforceit häviää kun ajetaan sukset ja Jukka tuli siitä. Ja Mika tulee perässä. On 500 ja Tommi Kaarella Polaris 600 ja Janne Tykkösellä myös Polaris 600. Uusi pohja-aika Jukalle 2.22. Elikkä tällä hetkellä ykköspaikalla. Kontunen 2.55.3.
Ja kuten kilpailijat varmaan äsken huomasitte, niin tuohon pattiin kun pyykäsee tarpeeksi kovaa, niin valli käy matalaksi. Ei maada mitään. Eli viivalla Arto Kekäläinen. Ja nyt on matkalla. Seuraavana Tommi Kaarna. Ja Taipaansaaren moottorikelkkailijat ja Jonne Tynkkynen Itä-Suomen moottorikelkkailijat. Ja Arto Kekäläinen E-Smoke. Itä-Savon moottorikelkkailija. Tommi matkalla käskee punaista pollea ylämäkeen mahdollisimman kovaa. Ja sitten Janne Tynkkynen, yleisväritys myös punainen polariksella. Edusti siis Itä-Suomen moottorikelkkailijoita ja puikkomiehiä. Seuraava. Pyydän anteeksi tekniikan kanssa, meillä on ongelmia nyt näköjään ihan riittävästi. Seuraavat kolme. Mikael Huopala, Petteri Palonen, Jyri Lepistö. Eli seuraavat kolme, Mikael Huopala, Lynx, Lappeenranta Racing Team. Jyri Lepistö. Tämä on tällaista, kun keiloja lyö tarpeeksi, niin silloin sieltä rupeaa myös karkaamaan voimakin auki. Ja Jonne Tynkkysen aika 2:29,6. Toivotaan, että Jukka saa vielä kaluston siihen kuntoon, koska tällä hetkellä hän on pohja-aika Jukalla ja toivotaan, että sieltä ei palannut mitään strategista. Mikael Huopala, Lynx, Lappeenranta Racing Team. Seuraavana Petteri Palonen, Polaris 500 ja Taipaansaaren moottorikelkkailija. Noin, Petteri lähti painamaan sinne ja kaikki ketkä Petteri tuntevat, niin kaverilla on jonkunmoinen enduro tausta takana. Elikkä on siirtänyt pyörät telaketjuun, jos sanotaan näin, että kyllä asiat pitäisi, tai kumiketjua tuo on, että kyllä asiat pitäisi niinku montuissa ajamisen kautta olla kunnossa. No niin, ja sitten Jari Häyrinä ja Arti Katila tämän homman suolona, kunhan odotellaan nuo kolme kamppailijaa Mikael Petteri Palonen ja Jyri Lepistö takaisin pois.
Ja en tiedä menikö meillä laskutoimitukset aivan oikein, mutta laskimme tuossa Jukalle keskinopeutta, niin se oli 82 kilometriä tunnissa, kun vies tuon radan siihen 2.22 kajatti läpi, että kyytiä on, vaikka siellä kun katselee noita mutkia, niin ne on aika jyrkkiä, eli sinne ei kovin kovalla voilla pääse tuikkaan. Ja Petterin hypyissä oli myös sitä kuuluisaa ilmaa, niin kuin sanotaan, että sitä pitäisi niissä hypyissä olla, niin tuossa sitä oli kyllä. Ja sieltä tuli Mikael Huopala maaliin, oottelemme aikaa. 2.33.4. Ja tuosta kuulin tuota Jopin postia vähän tuolta Ylämäestä, että Jukka siirtyy enkelikuoroon eli laulukuoroon. Kelkasta on mennyt nesteet. Aha. Elikkä kuten tässä huomaamme, niin tilanne elää, eli nyt Jari Häyrinen lähtee nyt Artikkatiin. No niin, ja Jussi Nurmela on viivalla, ajaa ja sitten legenda rupeaa pikkuhiljaa lyömään niitä reppuja kiinni. Elikkä eväät on syöty. Jukka Iittola ja Asko Rautio vuorottelevat nyt tuolla ykköspaikattelusta, mutta jos otat sen koneen alas, niin kirjoitetaan. Siinä on kaverilla kelkassa todellakin hyvä vauhti, nimittäin harvemmin sitä ilmaa noin paljon siipiä. Ja Jari Häyrinen käskee siellä Artikkattia kyllä todella räväkästi. Ja tämä, jolla Häyrinen ajaa, niin sehän on Rinkisen viimevuotinen kisatykki, eli kokemusta on kyllä kelkalla. Reissulla jossain. No niin. Pikkuhiljaa se onnistuu. Jukka nappasikin sieltä aivan puhtaan ajolinjan parhaan pidon saamiseksi ja näytti menevän aika hyvin tuohon ylämäkeen.
Hiitala on päässyt repimään pikkasen tuota eroa takaisinpäin. Niin kuin Asko vähän mainitsi tuossa puolen viikon maissa, että on voima käsistä kadonnut, niin onko siinä todellakin käynyt sitten näin? Noin, ja Hiitala maalissa. No niin, Racing P. 2.45 oli siis Hiitolan aika. Racing P ensimmäisenä lähtee Jussi ja Kuntosen jälkeen seuraavana lähtee Janne Mulainen, Jukka Julku ja Janne Liikkonen. Ja jos joku haluaa vähän peräkampaa ruokaa kuin pelkkää makaroita vedellä, niin hotellista löytyy seisovaa pöytää, sieltä löytyy kahvia. Ja jos on oikein akuutti bensatarve, niin sitä sieltä pienen määrän voi saada. Sinne on varattu sen verran bensiiniä hotellille, että niin siellä saa miehet lähimmälle huoltoasemaan. Mutta no niin. Karppisen aika 2.3.1. Jaha, ja siellä on ilmeisesti niin sanottuun kattokerhoon päässyt joku, toivottavasti ei pahaa. Elikkä toivottavasti pystyy väistämään, ettei heillä miesten yli. Elikkä Joni Turkia ilmeisesti pyöräytti kelkan yli ja saariin tuli. Elikkä näkyykö sitä Turkiaa missä? Seuraavana Mikko Julku, Lynx 500, Lappeenranta Racing Team.
sitten viimeisenä ensimmäisen kierroksen, joka lähti ykkösenä, Janne Luukkonen. Ja ensimmäisen kierroksen jälkeen ykköspaikkaa piti Kalle-Petteri Kuntonen. Kun saamme tämän kierroksen läpi vietyä, niin sen jälkeen tiedämme, että kuka on Racing Team numero 1 vuonna 2003 täällä moottoristadionilla. No niin, Jari Häyrinen, Jyri Lepistö, Petteri Palonen. Janne Luukkonen lennättää skidoa sieltä sillä varrella, että Janne Muuhanen 2.30.8. Aika oli 30.3. P500 ja Taipasaaren moottorikelkkailija. Se lähti siitä Polariksella ylämäkeen. Rata näyttää olevan vielä suht hyvässä kunnossa. Patteja on kuulemma tullut tuonne muutamiin sikaneihin, mutta se on selvä homma, kun kelkat painavat sitä läpi hirmuvaalilla ja ruokki pohjassa, niin luntahan sieltä häviää ja sinne minne se... No niin, ja siellä ensimmäiset 3 miestä painavat seuraava ryhmä. Mikael Huoppala. Seuraava ryhmä. Elikkä seuraava ryhmä tehdään pieni muutos. Mikael Huoppala vetää ilmaa tuossa välissä. X28.3. X22.83. Tulihan se sieltä kun pikkasen potki. Eli seuraava...
Seuraavana Jonne Tynkkynen, Polaris 600 ja Itä-Suomen moottorikelkka. Ja sitten Mika Kontunen, Polaris 500 ja Taipasaaren moottorikelkkailijat. Mikahan veti tuossa semmosen pienen piruetin tuossa meidän iloksemme, hänen surukseen ehkä. Mutta sitä se on, niin kun erään kuuluisa moottorikelkkailija sanoi aikana, että liika into on pahasta. Niin, Mika matkaa. Siinä äsken tapahtui monenlaista viskettä tuossa selän takana, kun Mika sekä Jukka ruuvasivat kelkkaa semmoisesti, että se sattuu molemman hanskaan. Jukkakin kun omansa rakenti itselleen ja sitten joutuu nyt kaverin aina vehkeellä ajamaan, niin se on varmaan pikkasen erilainen. Noin, nyt se meni nätisti. Ja Sami Lindholm. Ehkä hieman ekäkierroksesta ajat puonneet, mutta sehän on melko selvä asia, kun rata kuluu. Niin melko selvä homma, kun rata kuluu ja miehet väsyy, niin ajatkin pikkasen muuttua. Elikkä seuraava ryhmä, Tommi Kaarna, Arto Kekäläinen, Sami Lindholm. Ja Jonne Tynkkysen aika 2.29.1. Ja noin, ja lähtöviivalla on Arto Kekäläinen, Lymp 500 ja Itä-Suomen moottorikelkkailija. Ja niin kuin yleensä muistaa, niin ensimmäisen kierroksen jälkeen pojat oli Jukalla 2.22. Ja nyt sitten Jukalla Mikan kelkka alla, että katsotaan miten sitten tässä hommassa käy, että kuinka hyvin ja Polaris hanskaan astuu. Ja sinne meni Sami Lindholm. Ja sieltä tuli Tommi Kaarna Polariksen kanssa. Hienoja hyppyjä, hienoja hyppyjä. Ja Tommin aika 2.33.2. Arto Kekäläinen.
Ja Kekäläisen aika 2:32.03. Ja sieltä tulee Lindholm. Miten ne kestää Mikael Polariksen sisällä. Ja Lindholmin aika 2:35.93. Jukalla oli ensimmäisen kierroksen nopeimpaan 2 sekuntia etumatkaa. Katsotaan kuinka paljon joutuu antamaan tasoitetta, kun ei ole oma työkalu takapuolen alla. Mutta ei se näytä paljon vauhtia hillitsevää. Ja Kelkkakin on ottanut nuo kuperkekat, ne on tehty jo, niin ja jos otan ne en varsinkaan aja. Jos vertaa ensimmäiseen kierrokseen, niin pikkasen näyttää Jukka vähän vierastavan, kun ei ole säädöt samanlaiset kuin omassa. Mutta yhteisaikaan se ratkaisee, että onko se riittävä se ensimmäisen kierroksen raju rutistus ja miten tämä kakkospätkä on mennyt sitten tuolla perälenkillä. On yleissilmäykseltä se meni ihan ok, mutta kellon on laajomaton näissäkin piireissä. Suomen puolustusvoimat laajasti meille näitä kelloja ja nehän tunnetusti mittaavat aurinkoavista. Palkintojen jako Saimaan rannassa. Kuten äsken sanoin, niin kaikilta ajat tippuu, että saa nähdä uusinko Jukka viime vuotta mittajuutensa. Se on siinä sekalla. Kyllä ne tietää. Mielessä ja sen jälkeen sitten kelloa vastaan. Jaha, sieltä kissasta loppui virta vissi. No niin, ja 17. Puseronut yhden voi heittää jo pois. Saarella oli siis väliaika 1:14. Niin, ja sieltä tulee Rautio, ja Raution väliaika oli 1:05. Pari Sikania ja pari Hinkkilää on tullut sisään. Elikkä siihen tullaan. Siellä on niin sanottu pöytäykkyrit, jotka lennetään aika mukavasti, siellä on ensimmäinen yllätysykkyinen, joka on yllättäisen. Mutta täällä on mitään ikäviä yllätyksiä, niin kuin nyt siellä ylällä saa käydä. Juuri tämän vuoksi läpi monellakin yhdellä, että saadaan
Jussi Nurmela saa vetää soolona oman kierroksensa. Ja kohti maalialuetta valitteli tuossa keskiviikon torstain maissa, että on käsistä voimen, mutta ne väittää, että tässä lajissa tarvitaan käsivoimaa, että pitää tuon potkurin oikealla uralla. Ja tuosta Hiitolasta voisi sanoa sen verran, että taisi tämän viikon tiistaina saada kipsin pois jalasta, niin kun hän tulee painellaan. Silloin jo maanantaiksi varattu uusi aika ja siellä on varmaan kipsi jo sulamassa, että saadaan uudestaan paketoida se. Toivottavasti ei käy mitään. Tullat! Jäätte alle, että pois siitä! Menkää, olkaa hyvä ja poistukaa siitä. Siis yksi kierros ja seuraava kierros sitten käännetyssä järjestyksessä. Mikä siellä on tällä hetkellä legendojen pohjalla 2.30 kluusi. Ja mitä sitten nämä uudet ajat kertovat porukassa. No ei paljon 35.4 oli Uukkosen aika. Julku tuli sieltä Lynx 500-sella. Ja aika oli 2.27.2. Noin hyppy. Kieltämättä. Ajat tänne vaan. Kaksi. Paljon turkia. No niin. Ääni loppua kokonaan. No niin. No niin, tällä hetkellä peli ja Jukka pääsi jo melkein siihen niin, että tulee takki tuntumalle. Niin katsotaan kuinka se tuolla peräleikellä vai tuleeko sieltä punainen ennen mustaa. Seuraavat kolme, Arto Kekäläinen, Tommi Kaarna, lähellä on. Aikaa Jukka! Petteri Palonen. On Jukka Jukka näyttää työtä aika mustaa savua. Tämä on tällaista, kun tuulla oli tarpeeksi, niin silloin sieltä rupeaa myös karkaamaan voima pihalle. No niin, Tommi Kaarna. Laskimme tuossa Jukalle keskinopeutta, niin se oli noin 82 kilometriä tunnissa. 22 kajatti läpi, että
kyytiä on, vaikka siellä kun katselee noita mutkia, niin ne on aika jyrkkiä, eli sinne ei kovin kovalla vauhdilla pääse tuikkaamaan. Niin kuin sanotaan, että sitä pitäisi niissä hypyissä olla, niin tuossa sitä oli kyllä. Ja sieltä tuli Mikael Huoppala maaliin. Oottelemme aikaa. 2:27. Ja tuosta kuulin tuota Jopin postia vähän tuota ylämäen sitä reppuja kiinni. Elikkä eväät on syöty. Jukka Hiittola ja Asko Rautio. Vuoron alas kirjoitetaan. Ja Jari Äyrinen käskee siellä artikattia kyllä todella räväkästi. Tämä jolla Harri ajaa, niin sehän on Rinkasen viimevuotinen kisatyö. Nyt näyttää vähän siltä, että Asko on tainnut käydä jossakin välitankkauksella tai muuten, mutta nyt ilmeisesti tarkallaan Hiitola on päässyt repimään pikkas. Eli kävikö siinä nyt niin kuin Asko vähän mainitsi tuossa puolen viikon maissa, että on voima käsistä kadonnut, niin onko siinä todellakin käynyt sitten näin? Noin, ja Hiitola maalissa. No niin, Racing P. 2:45 oli siis Hiitolan aika. Racing P ensimmäisenä lähtee Jussi Nuppi. Ja Kuntosen jälkeen seuraavana lähtee Janne Muhonen, Mikko Julku ja Janne Luukkonen. Ja jos joku haluaa vähän tänä kampaa ruokaa kuin pelkkiä makaroita vedellä, niin hotellilta löytyy vastaavaa. Ja jos on oikein akuutti bensatarve, niin sitä sieltä pienen määrän voi saada. Sinne on varattu sen verran bensiiniä hotellille, että niin siellä saa miehet No niin. Ensimmäinen 3 meni. Sekä 3 meni.
aika 2:33.1. Toivottavasti ei pahaa. Elikkä toivottavasti pystyy väistämään, ettei heillä on miesten yli. Elikkä Joni Turkkia ilmeisesti pyöräytti kelkan nurin ja maaliin tuli Kalle-Petteri Kuntonen. Seuraavat. Elikkä pidämme tässä pienen hetken, elikkä saamme tuon Joni Turkian tuolta. Seuraava 3 ryhmä, Janne Muhonen, Mikko Julku ja Janne Luukkonen. Matemaattisia toimenpiteitä ja muita vastaavia. Protestiaika 1 tunti, niin siinä vähän alkaen hotelli Saimaanrannassa. No niin, ja Muhonen matkaan seuraavana Mikko Julku, Lynx 500, Lappeenranta Racing Team. Noin, ja sinne meni Mikko Julku ja sitten viimeisenä ensimmäisen kierroksen, joka lähti ykkösenä, Janne Luukkonen. Ja ensimmäisen kierroksen jälkeen ykköspaikkaa piti Kalle-Petteri Kuntonen. Kunhan saamme tämän kierroksen läpi vietyä, niin sen jälkeen tiedämme, että olemme täällä Saimaanrannan Jari Häyrinen, Jyri Lepistö, Petteri Palonen. Noin, ja Janne Muhonen Polariksellaan maalissa, näin. Ja Janne Luukkonen lennättää skidoa sieltä sillä vauhdilla, että saa nähdä. Janne Muhonen 2:30.8. Jyri Lepistöllä kulkuneuvonaan Polaris ja Itä-Savon moottorikelkkailija. No niin, ja Jyri Lepistö lähti siitä Polariksella ylämäkeen.
Rata näyttää olevan vielä suhtkot hyvässä kunnossa. Patteja on kuulemma tullut tuonne muutamiin sikaneihin, mutta sehän on selvä homma, kun kelkat painavat sitä läpi hirmu vauhdilla ja ovat jo paanalla. Seuraava ryhmä. Eli seuraava ryhmään tehdään pieni muutos. Mikael Huopala, Jonne Tynkkynen ja Mika Kontunen. Eli Tommi Kaarna ja Mika Kontunen vaihtavat paikkaa. Sen takia, että Jukka sitten ajaa viimeisenä tuon. 1.22.83. Tulihan se sieltä kun pikkaset potki. Eli Jyri Leppittuna aikaa 29. Seuraavana Jonne Tynkkynen, Polaris 600 ja Itä-Suomen moottorikelkkailija. Ja sitten Mika Kontunen, Polaris 500 ja Taipalsaaren moottorikelkkailijat. Mikahan veti tuossa semmosen pienen piruetin tuossa meidän iloksemme, hänen surukseen ehkä. Mutta sitä se on, niin kuin eräs kuuluisa moottorikelkkailija. No niin, ja Mika matkaan. Siinä äsken tapahtui monenlaista viskettä tuossa selän takana, kun Mika sekä Jukka ruuvasivat kelkkaa semmoiseksi, että se sattuu molemman hanskaan. Jukkakin kun omansa rakenti itselleen ja sitten joutuu nyt kaverin laina vehkeellä ajamaan, niin se on varmaan pikkasen erilainen. Noin! Eli Tommi Kaarna, Arto Kykäläinen ja Sami Lindholm. Noin, ja sieltä tuli Mikael Huopala. Ehkä hieman ekakierroksista ajat puonneet, mutta sehän on melko selvä asia, kun rata kuluu. Siinä melko selvä homma, kun rata kuluu ja miehet väsyy, niin ajatkin pikkasen muuttuvat. Elikkä seuraava ryhmä, Tommi Kaarna, Arto Kekäläinen, Sami Lindholm. Aika
2.29.1. Ja lähtöviivalla on Arto Kekäläinen Lynx 500 ja Itä-Savon moottorikelkkailija. Ja niin kuin yleensä muistaa, niin ensimmäisen kierroksen jälkeen pohjat oli Jukalla 2.22. Ja nyt sitten Jukalla Mikan kelkka alla, että katsotaan miten sitten tässä hommassa käy, että kuinka hyvin se Polaris hanskaan astuu. Noin, ja sitten meni Sami Lindholm. Mahdollisimman äkkiä. No niin, ja sieltä tuli Tommi Kaarna Polariksen kanssa. Hienoja hyppyjä. Noin, ja Tommi maalissa. Tommin osalta täytettävältä urakka suoritettu enää. Ja Tommin aika 2.33.2. Ja noin, Arto Kekäläinen. Ja sieltä on Polariksen sisällä. Ja Lindholmin aika 2.35.93. Noin, ja sinne meni. Jukalla oli ensimmäisen kierroksen nopeimpaan 2 sekuntia etumatkaa. Katsotaan kuinka paljon joutuu antamaan tasoitetta, kun ei ole oma työkalu takapuolen alla. Mutta ei se näytä paljon vauhtia hillitsevän. Ja kelkkakin on oppinut nuo kuperkeikat näin sanoo. Tai jos otan niin varsinkaan aja. Jos vertaa ensimmäiseen kierrokseen, niin pikkasen näyttää Jukka vähän vierastavan, kun ei ole säädöt samanlaiset kuin omassa. Mutta yhteisaikaa se ratkaisee, että onko se riittävä se ensimmäisen kierroksen raju. On mennyt sitten tuolla perälenkillä. Suomen puolustusvoimat laajotti meille näitä kelloja ja tunnetusti mittaavat aurinkoakin tarkemmin. Ajot olivat näiltä osin tässä. Nyt siirrymme tuonne Siko Jukka viime vuotisen mestaruutensa. Se on siinä Sikolla.